saatan lareihin. Valkulta mä pelikentän huippuroolin saan. Sama pallo pelataan, liitetään kunniaan. On meillä paras taktiikka, suunnitelma, strategia, yhteistyö ja avun anto, peli, silmä, vastuunkanto. Hyökätään ja syötetään, pallo peliin työnnetään, ei meitä kiinnosta pahvi. Meillä on maalissa paras vahti. Roskiin vanhat taktiikat, liberot, pyramidit, on meillä uusi kuvio ja se on tähtikuvio. Meidän tähtikuvio, siitä löytyy kaikki. On tähtikuvio Otava ja sille maaleja kauhotaan. Vastustajat kierretään ja pikkukarhulla hämätään. Maalivahti pallon torjuu, vastus nurmikolla horjuu. Pelataan ja syötetään, voitetaan joka kerta. Meidän tähtikuvio, siitä löytyy kaikki. Pappadadada, pum pum.